Team. Hiljalleen alkaa hiekka tiimalasissa loppua tuon Viinamäen rangaistuksen suhteen, mutta sakko tulee Petteri Rasin voimin. Rasi levittää hyvin vasemmalle, siellä Taneli Maasalo takaisin sitten Rasin. Rasi saa pelattua Maasalolle ja viedään paikkaa Tuomaalaan siinä viivalla. Rasin ja Uusitalo, Rasi pyörittää. Maasalo menee sinne apuun, Viinamäki tullut jälleen 5-5 vastaan, mutta paine pysyy rangaistuksen jälkeen edelleen tuolla D-tiimin alueella. Tuomaala lyö sinne ränniä pitkin, Rasi, Maasalo ja Uusitalo kamppailevat ja nyt on kiekossa jälleen sitten Rasi ja Rasi taaksepäin Uusitalolle. Kulmauksessa nyt hieman hierotaan, katsotaan tuleeko tästä sitten valmista. Rasi jälleen sinne Uusitalolle, häntä taklaa D-tiimin pelaajistaan Joona Peränen ja jälleen mennään sinne samaan kulmaan. Nyt on tullut myöskin Joonas Hyttinen jäälle, niin myöskin Pekka Niemimaa, eli Sampo vaihtanut hyökkäysketjua kesken tämän pyörityksen, jota on jo toista minuuttia siellä kulmauksessa. Tuleeko nyt siitä nyt sitten vielä laukaisupaikkaa? Kaulio ei saa ainakaan vielä suljettua kiekkoa ja sieltä jälleen sitten pässipaitaa kaivaa kiekon ensimmäisenä ja myllytys vain jatkuu. D-tiimin pelaajat juoksevat, luistelevat kiekon perässä. Nuutinen laukoo ja laukauksen saa siinä blokattua Ossi Ikonen, mutta vielä tullaan. Nuutinen toisella puolella, Virkki nousee. Hyttinen laukoo sitten Nuutinen kiekossa. Jälleen Sapko vain vaihtaa. Tämä on kyllä yhtä karusellia tällä hetkellä. On menty jo monta minuuttia D-tiimin päädyssä ja tuleeko siitä vielä sitten maali? Ei ainakaan vielä ja nyt lähtee Raivolla Taipaluksen purkukiekko, mutta ei tule sekään. Konsti laukoo, hänen taklauksen blokkaa Ikonen ja sitten Ikonen eikä pääse D-tiin millään sieltä omista pois. Ja Virkille pidä tähän vielä maali, niin Johan on kaiken huippu. Virkki tulee ja kuljettaa, Kaulio torjuu ja Konsti on reboundissa ja sitten Ikonen ja Ikonen yrittää kamppailla. Mutta jälleen on Sakko-pelaaja ensimmäisenä kiekossa ja sieltä tullaan ja ei käy viivaan nuollen, mutta ei käy viivan toisella puolella ja sitten lyö Konsti Viitulaiselle ja sinne paikkaa. Sakko on pyörittänyt kohta kaikki 4 hyökkäyskolmikkoa tässä tämän saman myllytyksen aikana jäällä. Nyt on kiekossa Tero Koponen ja lähteehän vihdoin ja viimein savonlinnalais yleisö myös kunnolla taputtamaan lapasiaan. Viitulainen vetopaikkaa, lähteekö sieltä laukaus? Viitulainen ja sitten Koponen, Konsti on mukana, Viitulainen ja Sapko pyörittää ja miehet vaihtavat siellä paikkoja ja D-team ei pääse millään kiekkoon. Viitulainen, jälleen Sapko vaihtaa ja siellä Ossi Ikonen ei jaksa enää potkua, yhtään potkua kyllä pistää eteenpäin. Hän on, tulee sieltä se maali sieltä! Voi hyvänen aika sentään, siinä meni 3 minuuttia ainakin tuolta pyöritystä ja päättyyhän se maaliin. Ja en tiedä osaako D-tiimin puolustaja Ossi Ikonen vaihtoaitio tuon myllytyksen jälkeen. Hän oli koko tuon ajan tuolla jäällä ja Laakkonen maalin tekijä. Näin on ja mä olin pikkupoika joskus katsomassa Neuvostoliitto Suomi peliä, niin se oli vähän samanlaista. Tosiaan Sapko pääsi vaihtaa pitkä kulmamylly. He on koko kauden ollut hyvä kulmapelijoukkue. Nyt pitkä kulmamylly. Koko 4 kenttää rotaatio läpi. D-tiimi ei päässyt vaihtoon missään vaiheessa. Siellä oli Viinamäki varmaan 2 minuuttia. Viinamäen ketju 2 minuuttia ja Ikonen puolustuksessa. Ei jaksa enää kamppailla. Häviää kaikki kamppailut. Sitten se on ton näköistä.